Universalismi on sitä, että kaikki ollaan yhteistä kansaa. Kaikilla on velvollisuuksia, etuudet koskee kaikkia ja kaikki osallistuu niiden sääntöjen tekemiseen, että millä tavalla tämä homma toimii. Se on universalismin ydin on sanassa kaikki. Ja nykyään se tarkoittaa oikeastaan kattavuutta. Se ei tarkoita enää sitä, että kaikki saa justiinsa samaa yhtä etuutta tai samaa rahaa, vaan ennemminkin sitä, että jollakin tavalla kaikki ihmiset on turvan piirissä, kaikki ihmiset saa mahdollisuuksia ja kaikki suojellaan sitten niiltä asioilta, mistä yhteiskunnassa voidaan ihmisiä suojella.